Tämä voisi olla metsä. Yhdessä he kokivat suuremmoisia kakkailuja luomupaskassa nimeltä puolen metrin tussutsas. Ihana asia minussa on, et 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 mä ainoa on ja ammo. We all live in a yellow sun. TV. Huomenta ja hyvää puuta! Huomenta, tiikerikulli. Kutsui kulliksi. Kaikki. Kiven kiertymän. Huvittava. Ei tuo ollut lentämistä! Tuo oli putoamista tyylillä! Mutta sitähän tiikerit parhaiten. Amen tos, amen. Sus! Ja niin seuraavana aamuna. On mammatikrut ja mammatikrut ja tikrut, myös mammatikrut. Tikrut. Ja niin seuraavana aamuna. Ja niin seuraavana aamuna. Tuli paraihiksi auttamaan siivouksen lopettamisen lopetuksessa. Ja niin seuraavana aamuna. Tämäkin on minun viimeinen yksinäinen gini. Ja se sai. Jäi. Tervaan taas! Tiikeriraukka yksinänsä paskassa. Hän on taatusti surullinen. Ja ehkä surullinen. Ja varmaan kaiken lisäksi surullinen. Auta minua löytämään tikkari. Surullinen. Tissit! Missä te olette saiset? Pikkuveitikka, Avaa se jo, se on siis... Annatko tämän minulle? Surullinen.